lleno. Voi riittää se, että kun se on kiinnostunut tästä. Ja jos se vähän laittaa päätä sinne sisään, se riittää. Tää seuraa kyllä mua kuin hailaivaa. No. Yhtä aikaa mä oon kuullut. Mitään tättänyt toimii. Tässä pojat saa molemmat edellä. Jes, hienosti. Hyvä. Noin, ja nakki. Noin. Hienosti. Vai sun hiljaa, niin uudet niin huomaat. Jes, hienosti. Kamerassa on. Ja pojat vielä. Jes, hienosti. Semmoinen. Ei kerrota tytöille ollenkaan, mitä tehdään täällä. Niissä on ollenkaan tätä hommaa oppia. Että kuka ota niitä kiinni. Että kuka ota niitä kiinni jostain. Onko sillä kaksi? Oi. Hunger, do you?